saas nähdä mitä tästä tulee. Ei yhtään mitään hajua. Mun pitää hommata toi uusi tommonen kamerateline itselle meinaa. Toi on vähän huono systeemin viritelmä mikä mulla tossa tällä hetkellä on. Tai no ei niin vähänkään, vaan todella huono. Saisi olla vähän parempi tommonen viritelmä tossa noin. Mikä? Mulla on semmonen tunne, että tonne ei saa mennä. Ja parempi, että on menossa. Peruutellaan sitten. Mulla on aika semmonen vahva tunne. Vaan mä veikkaan näin, koska ei siinä ollut minkäännäköisiä kieltomerkkejä, että juu, selvä homma. Niissä hommissa saa olla aika tarkkana, ettei vahingossa mene just tolleen noin. Onneksi älysin tälleen aikaisin, ei käynyt vahinkoa. Vahinko ei välttämättä ole mukava tuolla katsella, että hetkonen vähän tuu ramppia väärään suuntaan. Mutta ei kerinnyt sattuu mitään, niin voin sanoa, että sitä ei ole tapahtunutkaan, että mä vaan kävin kääntymässä katsoa mitä siellä oli. Mä tiedän, että toi mun kuvakulma ei ole mikään paras mahdollinen, kun on vähän tommonen huono. Että asiasta voit ihan mua syyttää, mutta kyllä tilanteeseen tulee parannuksia. Ei vielä, mutta joskus. Jos päästäis tonne noin liikkeelle josta mahdollisimman pian, niin tämän vuoden aikana ehkä päästään täältä pois. Olisi just mennyt, mutta ja sitten kun sieltä tulee volyymi. Kovaa vauhtia tuli, niin päästy siellä. Tää Scania-kuski, vai ei kun Manni-kuski, niin se olisi päästänyt siitä aika hyvin, kun se jäi sinne hidastelemaan. Ei se tarvis pysähtyä tohon. Olisin päässyt siitä aika näppärästi. Vähän menen tähän väliin, vaikka sieltä tuleekin auto, niin mua ei kiinnosta. Isomman oikeus on tässä tilanteessa hyväksi. Mä pääsinkin täältä joskus, niin mun pikkuautot tuolta Kepoililta pääsee joskus liikenteeseen, niin ei tarvi niitä odotella miljoonaa vuotta siellä. Tää mun kamera kuvaa kyllä vähän enemmän tonne väärään suuntaan, mutta mä en saa sitä yhtään paremmin. Se on tällä hetkellä niin hyvin kuin se vaan voi olla mulla. Joo. Saatte katsella sitten enemmän sinne pellon puolelle. Ja sit höskää mikä tossa noin jo. Tai no se ei oo mikään höskä, kun se on pilike tolle tietullimaksulaitteelle. Tää on vähän äänekästä auto sisältä, niin pahoittelut siitä. Mä yritän editoida tämän videon mahdollisimman hyvin silleen, ettei näitä ääniä kuulu. Tiedän se, ettei oo mikään mukavi asia kuunnella tämmöstä kohinaa ja rohinaa ja paukettaa. Kuitenkaan moottoriääniä, niin saas nähdä miten onnistuu editoimaan nää pois. Tuli jano. Ja haukotuttaa sama. Mä täällä pikkusen roskaa täällä autossa. Lidlistä kävi ostaa lemon juotavaa. Mä vihaan näitä uusia korkkeja. Varsinkin tällä ajaessa kun yrittää ottaa tämmöstä auki, niin se on vaarallista hommaa. Näistä hommista pääsee
tavaraa. Mä haluan vähän semmoista erilaista hommaa. Ja no en mä kyllä siinäkään hommassa pääse yhtään enempää. Mä pääsen vielä vähemmän olemaan kotona, mutta ja no myös rahallisista syistä mä menisin vaihon firmaa. Koska tää ei kata mitään kuluja kun toiminimellä teen, niin ei kata yhtään mitään. Tässä on sama palkka mitä normaalisti. Olin tyhmä kun silloin tulin tähän. Tän meinaa pitäis maksaa melkein puolet enemmän. Tai no helposti puolet enemmän. Mulla on sama palkka kuin verokortilla olisi ja mä en sillä maksa kaikkia mun kuluja mitä tarvii. Mä maksan tällä vaan. Jos verokortilla olisi tää sama palkka, silloin se olisi ihan jees. Mutta mä joudun maksaa yön maksut. Ja sit mä joudun kaikki muut tämmöset näin verot ja kaikki maksaa ja se ei oo hauskaa hommaa. Se on vähän puuduttavaa. Menee rahaa vaan niihin veroihin ja kaikkeen. Sen takia kun kaikki tuloverot ja tämmöset näin, niin se ei oo hauskaa. Ja plus vielä kirjanpitäjän nää maksut ja näin, niin ei oikeesti mulla jää tästä käteen yhtään mitään. Sitten 108 kilsaa tota tietä ja sitten käännytään taas joku pikku käännös ja sitten ajetaan toiset 200 kilsaa sitä ja sitten sen jälkeen käännytään taas vähän ja 100 kilsaa sitä ja sitten päästään kääntyy taas joku käännös ja sitten ollaan jo perillä ja sitten sen jälkeen 300 kilsaa yhtä tietä suoraan ja sitten päästään kääntyy Vuosaareen suuntaan ja aina Kehä kolmoselle ja sitä joku parikymmentä kilsaa, ei edes niin paljon. 10-15 kilsaa sitä ja sitten ollaan Vuosaaressa. Tää on vähän tämmöstä. Suomi ainakin on tullut hyvin tutuksi tässä hommassa. Pistetään vaan toi cruiseri päälle, niin ei tarvitse niin paljon vai leikkiä noitten hidastimien kanssa. Oho. En tiedä miten paljon ihmisiä kiinnostaa tämmöset näin videot, mutta oi saamari tuohon. Niin varmasti 50 tohon kannattaa ajaa. Enää 50 kun ajaa, niin se sattuu niin paljon sieluun siinä kohtaa, että mulla oli tasa 50 vauhtia, 40, 30 jarrut ja oi saamari, oli jotenkin pahaa. Jos tää video katkee, niin se johtuu siitä, että mun puhelin ylikuumeni. Niin siinäpähän sitten katkee ja no ei muuten varmasti katkee. Mä pistän kylmälle ja puhaltimen, niin ei varmana katkee. Viileitä ilmaa tulee täällä pitkästä aikaa. Täällä on ollut kauhean semmonen tunkkainen ja lämmin ilma sisällä. Ja silleen, että mä en jaksa kyllä säädellä tota. Ja nyt kun mä pistin se ihan loulle, niin
kilometriä siellä. Ei siitä oikein paha päästä. Muuten kuin peruuttamalla kieltä. Ei siinäkään mitään ongelmaa ole, mutta silloin kun on liikennettä, niin silloin on ongelmia. Paljonkohan mulla on vielä ajoaikaa jäljellä, ennen kuin tauko pitää pitää. Tunti 24 minuuttia. Mä en tästä videosta varmaan tee kuin joku puoli tuntia pitkän leikkaamattoman. Pistäkää kommenttia, että haluatteko te leikkaamattomia vai leikattuja videoita, pätkiä, parhaita osia tai jotain tämmöistä näin. En kyllä ole todellakaan kuvaamassa ihan 247, että saatte odotella uusia videoita aina miljoona vuotta. Ne saa parhaat osat koottua. Haluatteko te silleen 10 minuutin videoita, vaikka osia, että mä teen niinku osa 1, osa 2 tai jotain tämmöistä näin, tai minkä näköistä te haluatte. Minä tästä kuvailen silloin kun jaksaa ja kerkiää ja jos pistää tonne tuulilasille lämmityksen, ei viilennyksen, tai sen pitäisi viilentää puhelinta just silleen näppärässä. Niinhän se tekee. Me vedetään tällä hetkellä Keski-Suomessa. Pihtiputaalle on joku 40 kilsaa ja menossa Joensuuhun päin vastaamaan. Saispa mä oikeesti hommaan jonkun nippusin. Mä tykkään siitä, että toi mun tuulilasi voidaan nestettä tuolla yläreunassa. Niin mä teen varmaan jonkun nippusyiden viritelmän, että mä saan tuon kameran kuvaamaan silleen järkevästi. En oo jaksanut ostaa mitään puhelintelinettä, tai oli mulla tossa yksi, mutta se oli niin huonosti siinä puhelinteline, että ei se oikein pitänyt mun puhelinta siinä paikoilla aina. Nyt sit mä kiroan sitä, kun ei oo sitäkään puhelintelinettä, kun mä menin irrottaa sen ja se oli ruuvilla ja liimalla kiinni siinä, niin meni sekin puhelinteline pilalle. Kaikki teidän toiveet otetaan huomioon. Meidän tulee tässä vähän liikaa aikaa ja iltaisin mä pystyn editoimaan näppärästi kaikilla videot. Ei siinä mikään hätää. Tääkin video tulee olemaan aika luultavasti editoitu, että en mä tätä raakana kehtaa laittaa. Koska mä kuvaan tän 4K:na ja 60 fps, niin sitten se ei oikein kohtaa hyvin YouTuben kanssa, että mä sen suoraan sinne laitan. Mä joudun laittaa sen ekan tietokoneelle ja sitten sen jälkeen se ei oo enää kyllä 4K:na, kun mä tietokoneelle sen laitan. Koska on vammainen puhelin, se ei osaa säilyttää sitä 4K:na. Mutta sitten kun mä käytän sen editointiohjelman kautta, niin mä saan sen takaisin 4K:ksi. Nää kaikki kohinat ja nää mä otan pois ja selkeytän tätä puhetta ja sinänsä mä voisin laittaa tekstitykseksi, mä en enää osaa puhua, tekstityksetkin, mutta taas mä en jaksa säätää se editointiohjelman kanssa, mä en jaksa itse ruveta tekstittää niitä. Ja siinä on taas oma työmaansa siinä kohtaa, mä itse rupean niitä tekstittäämään. Siinä kohtaa, jos oikeesti mulle maksetaan siitä kunnolla, että mä rupean editoimaan jotain videoita, niin ihan sanotaan, että kova työ palkitaan, mutta mä veikkaan, että ei ehkä ihan siinä kohdassa niinkään palkita. Ja se ei ole kyllä sen arvosta, että mä rupean editoimaan montaa 10 tuntia jotain yhtä videota, josta ei tule mitään katselukertoja tai hyvällä tuurilla tulee jotain, mutta en mä siltikään vielä saa rahaa. Eikä mä tuu tätä tekemään sen rahan takia, vaan sen takia, että mä saan hölötettyä
hyvä muistella joskus muutaman vuoden päästä, että mitä sitä on tullut tehtyä ja näin. Vähän kun mun kaikki vanhat kanavat ja TikTok ja tälleen näin, niin mä nyt muistelen, että mitäs mä oon tehnyt 5 vuotta sitten ja mä oon silleen, ei, tai 7 vuotta sitten ja mä häpeän itseäni tällä hetkellä. Niitä on hauska kumminkin katsella ja miettiä sillä, että tollanen mä oon joskus ollut ja tommoista mä oon tehnyt ja näin. Ja täällä nää säilyy ja sit on hauska miettiä aina, että miksi mä oon ikinä tehnyt tolleen ja niin. Korkea ilmankulutus, pitäisikö on pysähtyä? Ai, se on pakko pysähtyä ja katsoa, että mikä täällä meni korkea ilmankulutus näytössä. Vai se pitää pistää? Pyöriiköhän mulla ois kärryssä renkaan? Otetaan toi. Eiköhän mulla on ilmapussi. Vai mikä tähän nyt? Kärryssä ainakin pyörii renkaat, että käydään kattele. Kyllä täällä haisee jarru. Onko tää kytkin, joka haisee? Täällä kyllä kärähti kytkin. Mä vihaan näin. Miksi ei voi olla vaan dual matikkeet? Sekään ei mennyt kyllä hyvin sitten. No nyt se ei enää sujuisi. Otetaan toi kokonaan pois. Tää yhdellä kädellä onnistuu. Noin. Ja toi tosta noin. Oikeesti, miksi täällä haisee kytkin näin pahasti? Kai se kokeillaan, ei kun se on tuolla. No ei siellä ole mitään ilmaa täällä autossa. Kyllä siellä ainakin ilmapussit toimii, että... Joo, tuli tästäkin yksi hieno työmaa. Ei mulla ainakaan mikään ilmapussi on mennyt, että... Joo, rekkahommat on kyllä ihania. Mä rakastan. Kärryssäkin on ilmapussit tehdä ja näin. Joo. On tää kyllä tämmöstä näin. No. On siellä ilmaa, mutta ei tarpeeksi.
Pitää vähän kierroksia ja katot. Ei halua nollat. Mitä tää toimii? Tuolta noin. Kyllä mulla on kaikki ilmanpaineet ainakin normaalit täällä. Olisikohan tuolla alkutarkastuksessa kytkimen kuluminen? Kytkin levy. Liikkuiskohan tää? Vähän tää liikkuu. Mitäs jos sammutetaan auto ja käynnistetään uusiksi? Tunnetaan se sitten. Odotellaan hetki. Niin. Mä en osaa tuohon sanoa yhtään mitään. Kai me kokeillaan mitä tapahtuu kun ajetaan vähän vielä. Meidän ei kumminkaan jarrut on lukossa, että letkut on ilmaletkut kiinni, niin en minä osaa sanoa, että mikä tähän tuli. Kokeilemalla se selvii, että selvitäänkö perille asti vai ei. Hyi että kun äsken haisi kytkin niin pahasti, että hyi että. Kyllä mä ymmärrän, että on vahingossa unohtuu, että oho väärin, mä en enää osaa käyttää tätä. Minä on kumminkin semmoista hommaa, että sä käytännössä 100 metrin välein pysähyt, jos ei sitäkään ehkä 10 metrin välein. Niitä majakoita koko ajan sen päällä ja sit ne jää aina päälle sen takia. Mä en tiedä miten te äsken kuulitte mutta juu. Te olitte tuolla Scanian radiossa, niin mä en yhtään tiedä miten te kuulitte. Toivottavasti edes kuulitte mua äsken, että niin, sori siitä. No niin, korkea ilmanpaineen kulutus loppui jo. Eli se vaan halus vittuilla mulle, näin suoraan sanottu. En tiedä miksi, mutta antaa toiset vittuilla, jos se haluaa. Mä en sillä itse mahaa yhtään minkään. Tämmöstä välillä, että joskus ongelma, joskus ei. Ja sitten kun ei ole ongelmaa, niin silloinkaan ei ikinä mene mikään hyvin, kun sit joku muu asia vittuilee sulle. Ja jos ei mitään ongelmaa ole, niin silloin se on liian hyvä ollakseen ottaa ja sit tulee ihan varmasti joku ongelma. Että rekkahommat on aika hyviä. Talvella mulla ei ollut yhtäkään päivää semmoista, että oikeesti mä olisin nauttinut siitä hommasta.
Muutamia hetkiä oli semmosia, että pystyi nauttimaan, kun ei ollut mitään ongelmia niillä hetkinä. Siinä päivänä aina oli miljoona muuta ongelmaa. Niin kauan ei ole ongelmia, kun ei käynnistä autoa. Heti kun auton käynnistää, niin jos ei silloin vielä ryhy ongelmat, niin ne tulee myöhemmin. Tämän mä oon oppinut näistä hommista. Että, niin. Aina joka ikinen aamu pelottaa käynnistää auto, kun on välillä vähän arpapeliä, että uskaltaako vai eikö, mutta on silti pakko aina käynnistää, että saa jonkunnäköistä rahaa. Ei me olla tuntipalkalla, vaan kilsapalkalla tässä, niin on vähän perseestä se on. Kädessä mä en jaksa pitää tuota puhelinta ja kuvata. Yhdessä kohtaa mä kokeilin. Yhdessä kohtaa kokeilin pitää kädessä ja kuvata. Se oli semmoista hommaa se, että en tykännyt. Mä kuvasin ehkä 10 minuuttia ja totesin vaan, että ei jaksa vaan mitään tuntia puhelinta kädessä ja kuvata sitä koko hetkeä. Ja sitten jos joku kolari tai joku tämmönen sattuu, niin siinä kohtaa mä pystyn enää siitä käyttämään todistusaineistona. Tätä nyt mä pystyn käyttämään todistusaineistona, jos joku vetää mun nokkaa, niin mä pystyn käyttämään todistusaineistona. Tää ei ollut mun vika. Tai joku tekee brake-checkin ja mulla olisi ollut tuossa talvella hyvä olla semmonen kamera, kun meinas tapahtuu just semmonen tilanne mulle. Joku brake-checkas mut ja siinä oli vähän löysät housussa meinas olla, näin suoraan sanottuna. Kun ei pystynyt jarrua painaa, kun eessä tuli auto ja sit kärry lähtee luistaa se nokkaa, jos olisin koskenut jarruun. Ja sit mä vaan totesin, että jos tässä penkassa ajaminen ei auta mitään, niin sit vedetään sen perseeseen. Ja no, siinä meinas olla aika lähellä Onginkangas-suus, kun mun kärry lähti liirtää siellä vastaantulijoiden kaistalla. Ja mä oon siinä vaan sillä, että nonni, nyt mulla ei oo muuta vaihtoehtoa kuin painaa kaasu pohjaan, muuten noin vastaantulijat saa kärryä sitä. Ja sit mä painoin jopa kaasun pohjaan, kun mä olin jo itse ojassa siinä aika lailla kokonaan. Ja lähdin sitä kautta ohitte se yhä autoilija ja painoin sitä vaan torvea siinä koko aika. Ja se näytteli vaan mulle kansainvälisiä käsimerkkejä, keskisormi sillä oli pystyssä. Ja mä vaan totesin, että itse siinä painelit jarruja ja sit se lähti ohittaa siitä mua. Ja sit mä oon silleen, että mitä tää tyyppi haluaa, ja sit mä rupesin jo hidastamaan siinä. Tuli semmonen turvallinen hetki ja kärry oli perässä taas sillä hyvin. Tämmösiä täällä välillä tapahtuu. Oikeesti mun mielestä tommonen brake-tsekkaaminen saisi loppua ainakin isolle kalustolle. Ensinnäkin, te jäätte aina kakkoseksi. Siinä kohtaa kun tämmönen 50-tonninen yhdistelmä tulee sun perseeseen, ellei joku 62 tonnia kun saa ottaa, en mä enää muista näitä, kun en niin paljon ajele ikinä. Mutta kumminkin, joku 60-tonninen yhdistelmä, joku ajaa sua 90, tai no lain mukaan 80 vauhdista perseeseen, kun sä vedet jarrun pohjaan. Niin mä voin kertoa, että siinä kohtaa te jäätte kakkoseksi, että te ette siitä hyödy mitään. Aika useasti nykypäivänä kaikilla on koelautakamerat ja tälleen, niin te jäätte siitä kiinni, että te olette ton tehnyt. Itse joudutte maksaa, vakuutusyhtiö ei maksa yhtään mitään siinä kohtaa. Ja mä teen vaan teille, että alkaa taas kaivaa kuvetta teidän taskuista. Ja siinä kannattaa miettiä vähän, että mitä teette. Ja sit pahimmassa tapauksessa siinä voi käydä silleen, että te painatte jarrun pohjaa ja sitten mä vaan lykin teidät vastaantulijoiden kaistalle, sieltä tulee toinen rekka ja sitten siinä on hyvin nopeasti nokkakolari teillä ja sitten niin ja sit sua ei välttämättä enää oo tai oot
pahasti loukkaantunut, halvaantunut jossain ja mietit elämänvalintaa ja sen tällä, että miksi sä menit tekemään. Niin. Niin tämmöisillä pienillä asioilla, kun vähän käyttää järkeä, niin saattaa oikeesti niinku sillä parantaa jotenkin maailmaa. Jos kaikki rupes käyttää järkeä, niin tää maailma olisi kyllä paljon parempi paikka. Mutta kun kaikilla ei sitä järkeä vaan ole päässä. Eikä välillä edes saa takomallakaan sitä. Kauhee tuuli kun inisee vaan. Että kun meinaa tuuli ottaa kiinni vähän lujaa. Pitäisi laittaa tuo pressukin kiinni, kun mä en muistanut sitä laittaa. Pesunestet on matala. Pitäisi lisätä pesunestettäkin tuonne noin, niin tuulilasi pysyisi puhtaana. Mulla on semmonen tunne, että tästä videosta saattaa tulla vähän pitempi kuin puolituntinen, mutta pikkuvikoja ei mua ainakaan haittaa yhtään. Ajattelin, että mä pidän tätä kanavaa Shorts-kanavana ja rupeen vetelemään Shorts-videoja tänne, mutta sit mä totesin vaan, että en mä kyllä jaksa Shorts-kanavana, että tätä pitää vaan. Mä rupeen vaan pistelemään jotain tämmöstä videota vaan ja kaikkea mahdollista sekasta. Pääasiassa vaan rekkailuun liittyvä asia ja liikenteeseen. Ja niin. Sinänsä vois yhteistyö jonkun liikenneturvaan tai jonkun tämmöisen kanssa. Olisi kyllä aika kova juttu. Tälleen kun isolla ajoneuvolla kumminkin ajaa, niin kyllä meillä on suurimmaksi osaksi tiedossa, miten turvallisuus liikenteessä on kaikista turvallisinta ja parasta ja näin. Niin ei välttämättä nämä henkilöautoilijat sitä silleen ymmärrä, joka ei ole ikinä ajanutkaan isoa ajoneuvoa. Siinä kohtaa kun iso ajoneuvoratti on hypännyt talvella, niin sitä oikeasti rupeaa jo ymmärtää, että mikä se liikenneturvallisuus on. Ja sitten tajuaa myöskin se, että monella ei ole sitä. Kyllä niin henkilöautoilijat on vaan semmosia, että ne ei vaan ymmärrä tätä. Ne ei vaan ymmärrä sitä, että meillä on paljon kuorma, joka oikeasti painaa jo paljon. Meillä ei toimi jarrut samalla tavalla kuin teillä. Ne toimii kyllä samalla tyylillä, mutta meillä ei hidastu samalla vauhdilla kuin teillä. Meillä hidastuu oikeasti paljon hitaammin. Taas te kuvaatte siellä maata. Ja nyt mä oon aika varma, että ne meni sinne kuvailemaan lattiaan. Nyt mä oon aika varma, että mistä se johtuu. Toi, että miksi ilmanpaine oli matala, kun mä painain vipua tuossa noin. Niin sen takia. Niin. Kyllä autoilijat ei vaan ymmärrä sitä, että mikä on oikeasti liikenneturvallisuus, kun meillä ei niinku. Jos mä painaisin tästä vauhdista jarrun pohjaan, niin mä oisin aika monen metrin päässä pysähtynyt. Henkilöauto pysähtyisi ihan helposti. Mutta liukkaalla säällä henkilöauto pysähtyy oikeasti melkein 7 kertaa nopeammin kuin tämmönen auto. Meillä siinä kohtaa kun mä lyön jarrun pohjaan, vauhti vaan saattaa kiihtyä vaan, vaikka mä sitä itse haluaiskaan. Se on semmoista.
Että kun tänne pääsis uimaan joskus. No ei se oo, kun vaan tulee omalla autolla tänne joskus. Tai pysähtyy joku kerta tohon yöksi tai jotain semmoista ja sit menee vaan tonne ja siitä uimaan. Ei se niin vaikeeta oo. Menee vaan. Tää video kohta sais oikeesti päätökseenkin itteensä. On vielä vappuvärikki päässä, kun vahingossa värjättiin vähän aikaisemmin ennen vappua hiukset ja pinkit hiukset. Juu. Nää on näitä elämän valintoja. On se kyllä välillä huvittavaa TikTokissa, kun porukka tulee haukkuun mua jos mä vaikka jonkun TikTok-liven teen. No siitä aikaa, kun mä oon viimeksi sinne liven tehnyt, koska se on ihan kusineen se palasta. Niin silloin viime kesänä mä tein TikTok-liveä sinne ja mua haukuttiin ihan pystyyn ja mä olin silleen, että juu. Koska mua ei kiinnosta mitä mieltä muut on. Mä oon itteen ihan tyytyväinen ja mulle riittää, että kaikki mun kaverit ja kaikki tämmöset näin on myös niin. Ja eikä mua kyllä muiden mielipiteet näin suoraan sanottuna kiinnosta sit vähääkään. Mä tiedän itse mitä mä teen ja haluan elämältäni, niin mä teen niin mitä mä itse haluan. Ja sen kyllä kaikki tietää. Ainakin mun lähipiirissä niin tietää se, että jos mä päätän jotain että mä teen, niin sit mä myöskin sen teen. Ja jos mä haluan jotain, niin mä myöskin saan sen, minkä mä haluan. Haaveet ja toiveet on eri asia, että ne ei välttämättä toteudu, mutta jos mä oikeesti haluan jonkun, niin myöskin mä teen sen eteen töitä, että mä saan sen. Juu. Mut kaipa tää video oli tässä ja mä palailen jossakin kohin taas asiaa.